Immonen järvellä. Eetek päivää taas. Siellä se on tekki nyt vetessä ja Jamariin. Spintupe lukee siellä ja okei. Otetaan läppäri. Lyödään koneeseen kiinni. Katsotaan, että siellä on kaikki kunnossa. Käydään ajeleen vähän sen. On niin hieno keli, että on pakko mennä. Tänään voi olla, että mennään vielä Vatorillakin toisellakin eetekillä, mutta katsotaan, että tää käy ja vesi kiertää. Pissaa kyllä. Viritellään kamerat tänne ja pistetään mikrofonit niin, ettei tuuli ottaisi ihan kauheasti. Uimaan tekis kyllä mieli mennä. Pitäisikö hypätä sellanen tohon noin pommilla heti. On aivan pimeän lämmin. Elikkä tämähän on se 03. Ensimmäinen eetek. Mitä ei ole mukaan olemassakaan, mutta on, tossa se on. Joo, otetaan kamerat ja kuvaajat kyytiin ja vesipullot ja pelastusliivit, vaikkei niitä aina kuvissa näy, kyllä ne on mukana, älkää siitä nyt resakko. Kyllä ne on, näytetään todistusaineistoa kohta. Siirrytään vesille. Hehe, no niin, hiki valuu ja pudotetaan kuvaajamestaa ja tuolta keulasta ja sanoin, että ne liivit on mukana. Juu, täällä näitä on kaikille nyt kahdet paukkuliivit. Pistetään ne tohon, ne on nyt helposti saatavilla. Ajetaan varmaan kiveen kohta. Eetekissä ei ole kuoria, kun mulla ei ole sen kuoria. Kotelot ja vehkeet on tuo. Meinasin sanoa, että Suomen piip, mutta en sanonut Turussa. Terveisiä Turkuun. Mister Ojalalle nimi muutettu. Täällä tää nyt on, oon käynyt tän kanssa muutaman kerran jo täällä, enkä ollut vaihteisiin tyytyväinen, kun tähän tehtiin alakertaremonttia. Nyt ne pelaa niin kuin mä haluan. Elikkä vaihde kytkeytyy noin, sieltä ei jenkki vehkeet, sieltä ei kuulu oikein mitään, se vaan menee päälle. Noin. Erittäin kauniisti pelaa vaihteet. Vaikka itse sanonkin. Ja tässä koneessa on nyt semmoinen systeemi, eli kun kytkee vaihteen, niin voi säätää tietokoneella sen, että nostaako se kierroksia ylöspäin vai alaspäin, mitä se tekee tuosta tyhjäkäynnissä, kun mä kytken vaihteen päälle. Mä voin tietokoneella passata sen, ja nyt kun me pistetään vaihde päälle, täällä on nyt joku varmaan 750, mä kytken vaihteen päälle, niin koneessa nousee kierrokset. Elikkä mä en nyt tiedä, mitenkä omistaja haluaa, että tehdään. Mutta mä ajattelin, että mä pudotan niitä nyt se, ainakin sen. Ne nousee varmaan 100 kierrosta ainakin. Tosta kiekkamittarista ei tiedä, kun se ei näytä mitään. Valvontavalot toimii. Katsotaan se kohta. Ajellaan tässä vähän ja käytellään tätä vehjettä ja katsotaan, kuinka tää pelaa. Venehän on ihan asiallinen tämmönen perinteinen merkki ja mä en sinänsä keskitynyt näihin veneisiin. Katsotaan niitä ihan erikseen sitten näitä veneesittelyitä ja minkälaisia ne on ajaa. Kun mä oon vähän sitä mieltä, että kun ei polkupyörää oikein voi keksiä uudestaan, että joka haluaa jonkun määrätynlaisen veneen määrätynlaisella pohjalla, niin se tarvii etsiä. Toki siihenhän olisi hyvä olla sitä tietoa. Ja Trafilta on mulle tullut taas sen postia, sähköpostia. Viime vuoden onnettomuustilastot on julkaistu ja ne tuli mulle eilen. Mä teen niistä nyt vaikka tuossa viikonloppuna, katsotaan. Vaikka liveä tai voin, katsotaan nyt. Mutta kuvaajalle terveisiä, että koitan nyt pysyä siellä, niin katsotaan liikkuuko tää mihinkään tää vehje.
Ja vastaus on, että kyllä. Kyllä vie tätä ammetta sitten ihan riittävästi. Mun tarvii pistää täältä toi nopeusmittari päälle. Pieni hetki. Tää on nyt tämmöstä säätämistä, kun mulla ei tässä puhelimessa muuten oo varmaan semmoista. Katsotaan. Kepsinopeusmittari. Otetaan se mainos. En mä mitään mainosta tarvi, kun tosta noin. Asenna. Se on äkkiä siellä. Niin katsotaan sitten hetken päästä, niin kuinka toi toimii, toi avaa. Noniin, kuinkahan tääkin toimii. GPS päälle, kun se ei ollut päällä, kun sekin vie akkua aina puhelimesta, niin mä pidän sitä välillä pois päällä. Kilometriä, knotseja. Haluatteko te nyt knotseja vai kilsoja? Mennään kilsoilla, kun ne on hyvät. Valitse, noin. Nyt meillä on siinä GPS-nopeus. Start trip. Mitä helvettiä tää nyt oikein höpöttää? Mä sitten vihaan näitä vehkeitä. Uusi yritys. Täällä on nyt, meillä on nopeus 6 kilometriä tunnissa. Ja otetaan uudestaan, katsotaan kuinka tää kulkee. Meteli on aika kova, kun ei ole koneessa koppaa, mutta 50. Eli enemmän sais mennä. Mä katson tuolla tietokoneella, katsotaan noin kierrokset. Mä annan ton luurin tonne, että mä hajotan tuommoista 3100 euron puhelinta. Mä lyön sinne ton läppärin kiinni, niin katsotaan vähän noita kierroksia ja kaikkia ja semmosia. Ja sitten pitäis kurkata toi asennuskorkeuskin vähän, että missä se menee. Missä se menee, toi kone tarvisiko sitä vielä nostaa. Vettä se heitti aika reippaasti. Suojatulppa pois ja piuha kiinni. Tämmösiähän te olette toivonut, että tullaan tän vesille pyöriin, niin nyt sitä tulee tässä. Tehdään joku kerta tästäkin live. Juhannuksen. Pistän ton piuhan tonne. Noin. Että mikään. Kukaan ei ole niin viisas kuin ihminen. Eikö tää niin sanota? Sit otetaan tuo. Noin. Ja aurinkolasithan on ihan huiput näitten näyttöjen kanssa. Ei näe mitään näistä. Jessus on kuuma. Noin. Mene nyt siitä. Ärsyttävä tuokikus. Yhteys sinne. Noin. Ei tehdä raporttia. Katsotaan tuolta nyt. Monitoring. Vähän lämpöjä ja 7.50 ja vaihde päälle, niin se nostaa 8.90. Se säädetään nyt eka. Mä pistän sen niin, että se
settinkiin mennään. Mä voin nää näyttää teille kaikki sitten joskus tota niin. Elikkä pudotetaan itle speedia 10, 20, 30, 45, 100 kierrosta. Onko liikaa? Pistetään 90, noin, ja sit save. Tallennetaan se sinne. Noin. Niin nyt se, ei kierrokset, ei, ne muuttuu hetkeksi, kun se korjaa sitä, mutta hyvin vähän. Mä hukkasin mun hiile. Tää mun piuhat kiukuttelee. Tää sen olla tossa, niin mä näenkin jotain. Noin. No niin. Se hukkas sen sieltä, niin mentiin uudestaan. Toi mun johto rupee olemaan vähän kärsinyt. Pitäis varmaan vähän päivittää kans piuhaa. Nähdään noi maksimikierrokset sieltä. Otetaan sinne oikeen kierrosluvumittarin. Noin. Ja kuvaajassa on siellä nyt, kattelee varmaan jotain videoita, niin otetaan huippukierrokset sieltä. Ja niin kuin mä tarkkakorvasena poikana ymmärsin ja kuulin heti ja tekin varmaan, niin 5800 on pikkusen liikaa jenkkaa. Ja jos siellä on nyt joku 15-17 lapa, niin tänne voi pistää 2-1, niin tää lentää sillä tää vehje. Tää jaksaa... Joo. Rosteria. Jyrkempää rosteria vaan peliin, niin... Kyllä. Kaikki muuten näyttää oikein hyvältä, lataa, lämmöt on, kaikki on ihan ok. Ja nytten tää vaihde päällä tyhjäkäynti 765. Elikkä se on nyt se tyhjäkäynti on se 7500, se nousee siitä nyt ihan pikkusen. Ja nyt nopeutta en tiedä, mutta tota niin joo. Aika hyvä. Näillä me mennään ja käydään vähän kurvaileen tossa ja katsellaan ja maisemia ja ihmetellään ja. Tarttisiko käydä syömässä tuo Viikin saaressa, kun tässä olisi ruokatunti pukkaa päälle, kun kello on 11. Se olisi lounasaika. En tiiä. Kaikilla on niin kiire, ettei ne kerkiä mihinkään. Kattellaan vähän maisemia. Nyt kun näkisitte ton, niin joo, pitää varoa, ettei lokit vie. Kyllä. Ja Otolle terveisiä piti muistaa lähettää. Että kyllä se etekki on kova peli, että älä nyt yhtään murehdi, kun sulla on siellä töissä aina se Merkurun paita, niin Amerikkaa näissäkin hommissa. Kattellaan vähän maisemia ja kurvaillaan.
Pudotetaan toi kuvaajamestaina tuolta toisen kerran tänään jo. Kameran pudotetaan. Ei vaan. Mulla on mikki nyt tuolla, niin katsotaan, niin jos ei toi tuuli ottaa. Otetaan vielä semmonen pikku kiihdytys, niin katsotaan kuinka se siitä lähtee. Pitetään kiinni. Nyt on koea jo suoritettu. Arvosana 9+ tälle yhdistelmälle. 10 saa, kun pistää jonkun 2-1 teräksen tonne niin rosterin, niin sitten on aika hyvät. Rimmattavuus on ihan loistava. Ei jaksettu kuvata nyt sitä asiaa, mutta olisi ollut hyvä kyllä näyttää se, että mä en tiedä vaan kuinka se näytettäisi, että pitää kaasun samassa ja rupeat rimmaan konetta ylöspäin, niin tää vene niin kun on kuin joku laittaisi toisen vaihteen päälle isomman pykälän. Lähdetään yhtäkkiä. Niin se vaikutus on ihan jäätävä. Tässä on niin hyvä yhdistelmä nyt kyllä, että ja kone on hyvällä korkeudella ja pelaa.
oikein miellyttävä. Tuli pientä tuultakin ja tuossa oli aaltoja, niin kuin näitä ajeltiin palokunnan kanssa kilpaa ja Viikinsaaren laivan kanssa. Ja oli hauskaa ja meinas kuvaajakin lentää järveen ja kamerat ja kaikki. Ja mulla oli mukava. Ja vene tykkää, kun sillä ajetaan. Eks niin? Ässälle terveisiä kans meinas unohtuu. Kyllä se tästä. Kaikki järjestyy, joo. Nyt ollaan rannassa ja pistetään ottaen vene kärryyn. Kastellaan ne kuuluisat laakerit, että ne menee pilalle. Ja otetaan vene kärrylle ja luovutetaan tää tänään tonne lähtee Turkuun tämä. Onnellinen E-Tekin omistaja. Mutta niin kuin oli puhe siitä, että mikä toi on toi, niin kyllä mä veikkaan, että toi on ihan raaka 60. Että se on toi eka sarja, niin siitä on lähdetty sitten muokkaamaan sitä hommaa. Kyllä tuo voimaa tuntuu olevan niin paljon, että hienosti menee kyllä laite. Ei voi muuta sanoa. Katsotaan seuraavaksi varmaan Vatoria ehkä tai jotain, en tiedä. Mutta järvellä käydään nyt niin paljon kuin keritään ja kuvaillaan. Meillä oli nyt toisena kamerana Iphone. Miljardin Iphone, oho, töksähti rantaa. Taas kuvaaja tippuu. Se on moro.